Tervetuloa Business Espoon studioon. Olen Saija Eikäs, Helsingin seudun kauppakamarin johtaja ja olemme osa Business Espoo yrityspalveluverkostoa. Vieraana studiossa on Espoon kaupungin suunnittelupäällikkö Sakari Jäppinen yleiskaavasta vastaavana sekä Lidlin kiinteistö- ja kehitysjohtaja Virpi Kaikkonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Espoon yleiskaava on koko kaupungin kattava yleiskaava, jolla ennakoidaan kaupungin kehitystä tulevina vuosikymmeninä. Espoo on Suomen nopeimmin kasvava kaupunki. Vuonna 2022 väestölisäys oli 8050 asukasta. Espoo lisäksi tuottaa valtion talouteen noin 3,5 miljardia hyvää. Espoon yleiskaava 2060 kokoaa ensimmäistä kertaa 2000-luvulla koko Espoon maankäytön kehityksen suuntaviivat samalle kaavakartalle. Tämä on yleispiirteinen ja tämä luonnos on keskustelun avaus kaupungin kehityksestä tulevina vuosikymmeninä. Sakke, kertoisitko vähän tarkemmin tästä, millä tavalla tämä kaavaluonnos nyt näyttäytyy? No mielellään tämä oli tosi hyvä intro, Saija, ja nimenomaan ollaan lähdetty siihen tulevaan kehitykseen varautumaan tällä kaavalla. Ja mä voisin ehkä aloittaa lyhyesti siitä, että mikä yleiskaava on. Eli yleiskaava on tällainen yleispiirteinen maankäytön suunnitelma. Monet katsoo, että yksi kaupungin pitkäikäisimmistä strategioista tai vähintään suunnitelmista, eli yleispiirteinen suunnitelma siitä, että minne sijoittuu asuminen, työpaikat, minkälaisilla liikenneyhteyksillä Espoossa liikennöidään vuonna 2060. Eli tällaista isoa kuvaa maankäytöstä pyritään hahmottamaan tällä yleiskaavalla sinne vuoteen 2060. Ja ehkä siitä, jos lyhyesti jatkaa vielä niitä keskeisiä asioita, mitä nyt tähän yleiskaavaan on tuotu, niin mä katson, että se kestävän kasvun mahdollistaminen on hirveän tärkeää, siihen varautuminen isona juttuna meillä on nämä meidän 5 kaupunkikeskusta, niiden yhdistäminen tiiviimmin verkostomaisemmaksi kaupungiksi ja sitten samalla tämän kasvun ja uusien yhteyksien toisella puolella niin se sellainen periespoolaisen identiteetin säilyttäminen siinä rinnalla, eli meillä on vahvat lähivirkistysmahdollisuudet, meillä on laajat pientaloalueet ja sitten arvokkaat luontokohteet, mitkä tämä yleiskaavaluonnos meidän mielestä turvaa. Kuten me tiedämme, niin houkutteleva kaupunki täytyy olla houkutteleva kaupunki myös elinkeinoelämälle. Ja halutaan näillä ratkaisuilla ilmeisesti myös turvata tämä jatkossakin ja työpaikka-alueiden säilyminen ja kehittyminen. Mitä mieltä näin niin kuin yrityksen edustajana olet, Virpi, tästä luonnoksesta? Tämä on todella mielenkiintoinen ja ennen kaikkea tulevaisuuteen tähtävä. Eli kyllähän me nähdään elinkeinoelämän näkökulmasta tämä vaan pelkästään positiivisena. Ja se tarkoittaa myös Espoolle sitä, että elinkeinoelämälle on hyödykästä myös investoida Espooseen, koska siellä nähdään vielä tulevaisuutta entistä enemmän. Jo nyt itsessään Espoohan on jo houkutteleva kaupunkina, mutta tämähän luo vielä sitten strategiaa tulevaisuuteen ja palveluita ja kaupan alan toimintoja. Tarvitaan siis jatkossa entistä enemmän, jotta me voidaan sitten hyvin hoitaa ne uudet asukkaat ja pitää huolta myös vanhoista kaupunkilaisista myöskin. Kyllä. Ja tämä varmasti on se, että millä tavalla mietitään näitä kauppaa ja palveluita ja ehkä tätä työntekijöitä ja asumista, niin miten Sakke sanoisi, tämä asuntotuotanto ja myöskin ehkä tämä liikennekysymykset kiinnostaa? No ne kiinnostaa ja se on hyvä, että kiinnostaa. Ne on niitä keskeisiä yleiskaavallisia sisältöjä, mistä nyt ollaan sitten aloittamassa keskustelu kansalaisten, kuntalaisten kanssa. Mun mielestä se on hyvä sana se houkuttelevuus, minkä Virpi tuossa nosti, että mistä se kasvu syntyy, niin se syntyy sitten houkuttelevuudesta. Ihmiset haluaa muuttaa tänne töihin, ne haluaa muuttaa opiskelemaan, ne haluaa perustaa tai siirtää yrityksensä tänne. Et siitähän se niin kuin kasvu generoituu ja sitten yleiskaavassa meidän on hirveän tärkeää varautua siihen kasvuun. Ja sitten toisaalta, jos miettii esimerkiksi yrityksiä, niin turvata ja löytää niitä sijainteja sellaisilta paikoilta, mitkä on heille niitä toimivimpia. Toki yritykset sitten kukin omalla logiikallaan toimii ja tekee päätöksiä, mitkä on niitä parhaita paikkoja juuri heille, mutta
kyllä esimerkiksi niin kuin liikenneyhteydet hirveän vahvasti tulee esiin siellä, kun katsotaan niitä keskeisiä tarpeita ja sijoittumispreferenssejä. Joo, tässä itse asiassa viime vuoden lopussa valmistunut tutkimus vahvistaa aika paljon sen, mitä nyt kerroitkin tässä, että minne yritykset haluaa sijoittautua, niin 55% vastaajista piti näitä toimivia liikenneyhteyksiä ensiarvoisen tärkeänä. Ja sitten seuraavalla vahvalla siellä oli tämä, että pitää olla niin kuin kaupallisesti hyvä paikka. Mites tähän näkisit sitten kaupan ja palvelujen näkökulmasta? No toi oli kyllä hyvin sanottu itse asiassa, eli kyllä meillä niin kun, tietysti nyt tässä ensimmäisenä PT-kaupan edustajana, niin se liikenneyhteyksillä saavutettavuus, kaikilla liikenneyhteyksillä saavutettavuus, niin julkisilla kuin edelleenkin omilla kulkuneuvoilla, ajoneuvoilla, oli se sitten polkupyörällä, jalkaisin mennään tai sitten autolla, niin ne kaikki on tärkeitä ja siihen kulminoituukin ne luontevat yhteydet siihen sen kodin, asumisen ja mahdollisen harrastusten ja työpaikan solmukohtiin. Ja ne on usein niitä toimivimpia paikkoja. Ja varmasti alojen suhteen siinä on hyvin paljon eroavaisuuksia elinkeinoelämän näkökannalta. Et sitten taas kun mennään esimerkiksi ravintola- tai tämän tyyppiselle palvelupuolelle, niin siellä saattaa jopa nousta enemmänkin se julkisten hyvien kulkuyhteyksien varressa oleminen, helppo pääsy kotoa kohteeseen, ehkä ilman autoakin välillä, toki auton kanssa myös sinnekin, mutta kyllä me niin kuin tässä hyvin samalla tavalla nähdään, kun Espoon yleiskaavassakin tulee se esille. Tietenkin on todellakin tärkeää pitää sitä vuoropuhelua yllä elinkeinotoimijoiden kanssa, mitä Espoon kaupunki tekeekin. Eli kun toimialat on kuitenkin hyvin erilaisia, niin se oikea sijoittuminen on vähän aina alasta kiinni. Ja siellä kun löytyy niitä yhteneviä paikkoja sinne, niin varmasti löytyy myös investointeja, joka nähdään, koska tämän tyyppisessä kasvussa olevassa, positiivisessa kasvussa olevassa kaupungissa, niin kyllähän sinne investoida halutaan yritystoiminnankin näkökulmasta. Joo, jos ajatellaan, että tavallaan tämä yleiskaavahan, jos on ymmärtänyt oikein, niin mahdollistaa sen, että noin 200 000 uutta asukasta muuttaa Espooseen ja noin 90 000 uutta työpaikkaa ja että suunnittelualan koko kaupunki. Siellähän on sitä yleiskaavaa jo valmiina olevaa, johon ei puututa, mutta sitä niin kuin tietenkin muokataan. Niin millä tavalla sä näet, Sakke, sen, että miten nämä vetovoimaisimmat alueet säilyisi jatkossakin ja mikä houkuttelisi. Eli jos ajatellaan, että tämä on muuttunut aika paljonkin tämä elinkeinon rakenne siitä, mitä Espoo oli aikanaan. No on muuttunut, joo. Mä just tuossa ennen tänne tuloa kurkkasin vielä, että kun tehtiin edellistä Etelä-Espoota koskevaa isoa yleiskaavaa, niin teollisuus oli toimialoista suurin työllistäjä Espoossa. Ja se muutos on ollut aika nopea, että miten sieltä on tullut sitten palvelualat sen jälkeen nopeasti ohi. Ja jos yhtään niin kuin pysähtyy hetkeksi miettimään niitä numeroita, mitä totesit, toki edelleen korostaa sitä, että yleiskaava mahdollistaa sen kasvun ja se varautuu siihen, mutta se ei tietenkään takaa sitä, että meillä on Suomessa paljon paikkakuntia, jotka kovasti tavoittelee kasvua ja siltikään eivät ehkä sitä onnistu houkuttelemaan, mutta 200 000 uutta asukasta tai on se 150 000, jos on pikkasen alhaisempi kasvu, 70 000, 90 000 uutta työpaikkaa, ne on valtavia lukuja niin kuin Suomen mittakaavassa, eli kyllä niin kuin tosi vahva sellainen niin kuin tämän kansakunnan kasvumoottori täällä edelleen näyttäisi olevan PK-seudulla. Yritysten kannalta sitten ehkä mä itse ajattelen, että meillä on muutamia sellaisia todella vetovoimaisia isoja työpaikka-alueita ja se houkuttelevuus, se kiinnostavuuden säilyminen, niin ihan yleiskaavatasolla pidän toisaalta tärkeänä sitä, että me turvataan, että se elinkeinotoiminta pystyy kehittymään siellä edelleen. Sitten toisaalta pystytään pikkasen monipuolistamaan sitä nykyistä rakennetta ja tämä on se, mitä me ollaan koettu yleiskaavaratkaisussa tuomaan ja tietysti se, mitä nostit tuossa jo esiin, niistä preferensseistä ja liikenneyhteyksistä, niin meillähän on varauduttu tässä yleiskaavaluonnoksessa nyt siihen, että kaupunki tosiaan kasvaa voimakkaasti ja tämän kokoinen kasvu, mihin viittasit, niin se vaatii myös uusia liikenneyhteyksiä. Ja enitenhän meillä varmaan on nyt noussut keskusteluun nämä raidevaraukset. Meillä on Kivenlahti-Kauklahti välillä, Espoon keskus-Matinkylän välillä uudet tai raidevaraukset siellä kaavakartalla. Sen lisäksi Majomaalle, Matinkylän, Leppävaaran välillä ja Esa-rataa tuonne Turun suuntaan.
Ja sitten useita tällaisia varauksia lisäkaistoille tai liittymille. Ja se on nimenomaan, mikä meidän mielestä sitä elinvoimaa luo. Joo, täytyy sanoa, että näähän on ollut niin kuin Leppävaara, Tapiola, Kehä Kolmosen alue. Se on taas vähän erityyppiselle niin kuin liiketoiminnalle, mutta näistä tutkimustenkin mukaan niin tämä Länsimetron niin kuin vaikutusalue on vaikuttanut tuollakin niin kuin voimakkaasti, mihin yritykset haluaa sijoittautua. Että se käy näistä tutkimuksista todella hyvin ja se mielikuva siitä, että pitää olla mahdollisuus niin kuin liikkua kyllä monipuolisesti myös, eli turvata nämä kaikki. Eli millä tavalla ehkä niin kuin kaupan edustajana, yrityksen edustajana nämä liikennesuunnitelmat? Joo, se on todella tärkeää miettiä, että täytyy saada sitä työvoimaa sinne paikalle aina, sinne, mikä se ala onkaan, mikä sitten on työnantajana, niin kyllä se vaatii sitä, että täytyy olla joustavaa liikkumista ja helpot yhteydet. Ja se varmasti on niin kuin perusedellytyksiä siitä, että saadaan rakennettua vielä entistä toimivampia raideyhteyksiä. Mutta yhtä lailla pitää huoli niistä, mikä tulikin jo puheeksi, kaistoja lisätään ja näin poispäin. Että kyllä pitää olla niin kuin kaikki fokukset läsnä. Kyllä se on niin kuin merkittävä tekijä, että on vaikea lisätä elinvoimaa, jos ei olisi työntekijöitä. Eli kyllä se menee käsi kädessä. Ja sitten tietenkin tämä asuntopolitiikan puolen näkökulma, että eri hintaisia asumismuotoja, niin pitää olla mahdollista näinkin jo isossa kaupungissa ja jatkossa vielä suuremmassa kaupungissa, niin ehdottomasti. Ja nostaisin vielä tähän kytkeytyy mun mielestä, että jos ajatellaan, että Otaniemi, Kellaniemi, Leppävaara tai nämä innovaatiokeskittymät, että ne kytkeytyy näihin uusien niin kuin raideyhteyksien avulla sitten vielä vahvemmin näihin kaupunkikeskuksiin. Ja jos ajatellaan, niin tämä kasvuhan on sitä elinvoimaa ja tavallaan tämä koko työssäkäyntialueen niin kuin liikennejärjestelmän suunnittelu on varmasti ihan niin kuin todella niin kuin kärjessä. Ja myöskin ei pidä unohtaa tätä logistiikan toimintaedellytyksiä ja tämä varmaan kiinnostaa molempia tässä. Kyllä, ja kyllä me nähdään, että ne on nimenomaan sen kasvun kannalta todella tärkeitä ne liikenneinvestoinnit ja ehkä nyt korostan vielä myös sitä, että yleiskaava on hirveän pitkän tähtäimen suunnitelma, että nämä yhteystarpeet, mitä tuossa luettelin äsken, niin nehän on valtaosa meidän voimassa olevissa yleiskaavoissa. Eli yleiskaavan tehtävä on varautua sinne tuleville vuosikymmenille hyvin pitkälle aikavälille. Ja sitä on tehty ja nyt systemaattisesti tässä taas jatkettu. Ja jos miettii vaikkapa noita liikenneinvestointeja, olette ehkä joskus tuossa Kehä Ykkösellä Maarin liittymässä jonotellut jonkun aikaa aamuruuhkassa, niin kyllähän siinä on yksi sellainen paikka, että saadaan sitä sujuvuutta ja sitä kautta myös sitten kilpailukykyä luotua, kun saavutettavuus paranee. Ja kyllä näin elinkeinoelämän näkökulmasta, jos ajatellaan päivittäistavarakauppaa, ja tietysti kun ihmisiä muuttaa paljon asumaan lisää, niin he kaikki käyvät ruokakaupassa ja syömässä, niin kyllähän siellä se logistiikka on isossa merkityksessä, että kuinka helppo sinne on saada sitä tuoretta tavaraa. Ja myöskin se sijainnin puolen näkökulma, mikä tuli, niin on oleellisessa merkityksessä, että se on saavutettavissa eri asuinalueilta. Että jos niin kuin ajatellaan, että meillä pitää olla PT-kauppaa ehdottomasti keskustoissa, mutta sitten jos sieltä pientä asuinalueilta pitäisi erikseen ajaa keskustaan hankalilla yhteyksillä, vaan asioimaan ruokakaupassa, niin luultavasti näin ei kuitenkaan kukaan meistä toimisi, niin siitä syystä on hyvä olla erilaisia variaatioita. Ja PT-hän ohjataan kaavassa konkreettisesti, niin lähinnä, että pidetään vaan aina huolta siitä, että löytyy kaikille eri konsepteille ja kokoluokille riittävästi sijainteja hyvillä paikoilla, jotta sitten se kilpailukykykin säilyy. Ja tämä on hirveän tärkeää ja nimenomaan ollaan koitettu tästä luonnoksesta tehdä mahdollistava edelleenkin sillä painotuksella, että keskustoissa mahdollistetaan eniten ja monipuolisemmin, mutta me tiedetään, että jotta se kestävä saavutettavuus ja kauppaan pääsee kävellen, niin ihan kaikki kauppaa ei voi keskustoissa sijaita. Ja tämä on ihan hyvä, itse asiassa kyseltiinkin sitä
asukkailta, nykyisiltä espoolaisilta, että minkälaisia asuinalueen piirteitä he arvostaa kaikkein eniten ja hirveän korkealle nousi, että kauppaan pääsee kävellen. Ja se oli niin kuin, ehkä ainakin itselle yllätys, kuinka korkealla se oli siellä prioriteettiluokassa. Ehkä muutama sananen tästä toimitilamahdollisuuksista ja toimitilan saatavuudesta. Jos mietitään tätä etätöiden lisääntymistä ja ylipäänsä se, että mitä se tulevaisuuden työnteko on, 2060 on aika pitkällä, niin mistä kristallipallosta olette sitä katsonut? Tosi hyvä kysymys. Ei varmaan ole kellään sellaista kristallipalloa, että hirveästi uskaltaa laittaa sitten rahaa pantiksi, kun katsotaan vuoteen 2060, mutta kyllä ne indikaattorit ja viestit, mitä meille tulee, niin toimistotila on sellainen, sen kehitys tulevaisuudesta, me uskotaan, että sitä ei ihan merkittävästi lisää tarvita, vaikka työpaikkakasvu on voimakasta. Et meidän niin kuin viestit on sellaista, että toimatonta vanhaa toimistotilaa puretaan, uutta rakennetaan edelleen meille joka vuosi, mutta yhä paremmille sijainneille, yhä tehokkaampiin neliöihin. Etätyö ainakin Uudellamaalla on tällä hetkellä näyttää tullut jäädäkseen ihan niin kuin mittavissa määrin. Se vaikuttaa niihin tilatarpeisiin. Eli toimistomarkkinassa on tällainen kehitys, että parhaat sijainnit. Ja varmaan uusimmat tilaratkaisut. Uudet tilaratkaisut. Että Virpi varmaan voisi ottaa kantaa siihen Lillinkin näkökulmasta, että minkälaiset sijainnit siellä on teillä kiikarissa. Mutta sitten on toisaalta se, mikä meidän yleiskaavan tavoitteessa, kun se monipuolinen elinkeinotoiminta, että kaikki toiminta ei tapahdu toimistoissa Espoossakaan, vaan tarvitaan tuotekehitykselle, tarvitaan sille rouheammalle toiminnalle tilaa ja se vaatii ehkä riittävän isoja työpaikka-alueita ja sitten häiriön kestävyyttä ainakin joidenkin toimintojen osalta. Ja tätä ollaan koetettu pitää myös tässä yleiskaavaluonnoksessa esillä ja tuotu sinne uusia varauksia. Ja näähän tietenkin jatkakehityksessä menee eteenpäin. Onko sulla, Virpi, tähän kommenttia? No, täytyy sanoa, että nämä on näitä tärkeitä, mitä Sakke tässä toi esille, niin tärkeitä pointteja myös niin kuin elinkeinoelämän kannalta näille erilaisille tiloille ja niiden erilaisten tilojen mahdollistaminen. Et mekin nähdään se, että jos puhutaan niin kuin tällaista toimistotyöskentelystä, niin sillä on iso merkitys, että sinne päästään myös niin kuin julkisilla, eli on hyviä raideyhteyksien varressa. Et meidänkin pääkonttori niin Espoossa, joka sijaitsee, niin valikoituu osittain sen metrosijainnin takia, eli on lähellä pysäkkejä. Että kyllä se on, niin kuin täytyy olla ja mahdollistaa työntekijöille valinta ja tulla millä itselle sopii tulla sinne työpaikalle. Se on helppoa, koska etätyöhän on helppoa jäädä kotiin, olla siellä, arki saa rullaamaan, niin myöskin sitten se sosiaalisuus ja tiimin yhteistyö ja se yrityksessä ne kohtaamiset on merkittäviä ja silloin täytyy sekin mahdollistaa helpoksi. Eli se, että päästään helpolla sieltä kodista työpaikalle ja elämä tehdään niin kuin mahdollisuuksien mukaan yksinkertaiseksi, niin se lisää myöskin niitä kohtaamisia ja sosiaalisia tilanteita. Tämä onkin hyvä ehkä aasisilta näihin hiilineutraalisuustavoitteisiin ja kestävää kasvuun ilman varmaan tällaistakään yleiskaavaluonnosta ja sitä jumppaa ei ole tehty, eli näitä pohdintoja. Ne on hirveän tärkeä osa meidän yleiskaavaratkaisua ja toki myös Espoon kaupungin tavoitteita hiilineutraalisuudesta ja luontoviisaudesta ja millä tavalla se konkreettisesti näkyy. Me ollaan puhuttu näistä liikenneyhteyksistä, eli edelleen nähdään, että se on sellainen yksi tärkeä yleiskaavallinen näkökulma, että pystytään liikkumaan kestävämmin, isoja massoja liikuttamaan kestävästi, mutta sen lisäksi myös sitten tietysti kaavoitukseen kuuluu se, että arvokkaat luontoarvot turvataan, mutta toisaalta myös hiilinielut. Me ollaan sitä maankäyttöä pyritty suunnittelemaan sillä tavalla, että meidän suurimmat hiilinielut siellä säilyy ja sitä kautta myös turvaa sen kokonaisheikentämättömyyden. Se lähiviheralueet, virkistysalueet kuitenkin ja se, että tiivistetään sitten näihin kaupunkikeskuksiin ja tämä varmaan niin kuin palvelee myös kaupan ja teidän tavoitteita. Ehdottomasti. No ajatellaan jo pelkästään työntekijöiden hyvinvointina, niin se, että on paljon sitä vehreyttä siinä ympäristössä, niin se tietää kaikki, että se luo hyvinvointia. Mutta sitten jos ajatellaan ihan yrityksen arvoja, niin mehän ollaan yrityksenä hiilineutraali, ei vaan Suomessa, vaan globaalisti oltu jo kalenterivuonna 2022. Ja tämähän niin kuin on vaan meille synergiaetua siinä, että meidän pääkonttori sijaitsee sit sellaisessa kaupungissa, mikä myös tukee näitä arvoja, mikä meidän yritykselle on myös kovin tärkeitä.
Ja hyvä, kun nostit ne lähivirkistysalueet tuossa esiin, että viittaan taas tähän, kun ollaan kyselty, että mikä asukkaille myös on hirveän tärkeää, niin kyllä se melkein kaikissa kyselyissä nousee se lähivirkistysmahdollisuudet, ja tätä ollaan pyritty tällä yleiskaavaluonnoksella turvaamaan myös. Joo. Eli kuten nähdään, niin tämä yleiskaava-asia kyllä tulee varmaan puhututtamaan. Eli miten tämä jatkuu nyt tästä eteenpäin, tämä prosessi? Nyt me ollaan niin sanotusti luonnosvaiheessa ja yleiskaavaluonnos on nyt nähtävillä ja meidän prosessi jatkuu sillä tavalla, että me kuullaan hirveän laajasti nyt sekä yrityksiä, kuntalaisia että muita toimijoita, osallisia ja kerätään syksyllä se palaute yhteen ja lähdetään myllyttämään. Uskoisin ja ennakoisin, että me saadaan varmaan tuhansia mielipiteitä tästä luonnoksesta ja näin toivotaankin. Eli me nähdään, että tämä luonnos on se keskustelun avaus, minkä äärellä voidaan nyt sitten käydä sitä keskustelua Espoon tulevaisuudesta ja sen suunnasta. Kun saadaan nämä palautteet käsiteltyä ja sovittua jatkotoimenpiteistä, että mitä tarkasteluita, selvityksiä, tarkistuksia ne vaatii tähän meidän kaavaratkaisuun, niin me tuodaan tämä tarkistettu kaava, eli niin sanotusti kaavaehdotus sitten päätöksentekokäsittelyyn seuraavassa vaiheessa, jota me ennakoidaan, että se on varmaan 2026 vuoden alkupuolella sitten. Joo, eli tämä on niin kuin pitkä prosessi, että tässä ei pidä huolestua, eli tämä tavallaan maankäytön suunnittelun, kaavoituksen, tämän kaiken maapolitiikan ja että kuitenkin tämä peruslähtökohta on tämä kasvu ja yritysten toimintaedellytysten niin kuin varmistaminen myös ollaan järjestämässä myöskin tällaista aamukahvitilaisuutta yritysten edustajille elokuun loppuun mennessä, eikö näin vähän sovittu tässä? Ja kuullaan siellä mielellään myös sitten kaupan ja palveluiden ja yritysten edustajia ja pysykää mukana linjoilla ja tarkistakaa tiedot tämän studion lopusta. Toivotamme teidät tervetulleeksi tähän aamukahvitilaisuuteen ja kiitän nyt tästä hyvästä keskustelusta Virpi ja Sakke ja lähdetään katsomaan, mihin tämä luonnos edistyy. Kiitos.